Pelaan Fallout 3 hardcore-tyylillä. Melko yksinkertaista. Ei tallennusta, ei uudelleen latausta. Kun kuolee, kuolee. Lisäksi hahmosi on oltava puutteita. Ensimmäinen hahmoni esimerkiksi oli pedofiili. Kun saavuin uuteen etappiin, ensimmäinen asia, jonka tekisin, oli etsiä pieniä tyttöjä. Seuraisin heitä, jututtaisin heille, yrittäisin kurkistaa heidän hameidensa alle Ehkä hienen. pitäisi puhua sinulle. Billy sanoo, että tulen liian ystävälliseksi ihmisten kanssa, jota en tunne. Hän sanoo sen olevan vaarallista. Oppisin heidän rutiininsa ja missä he asuivat. Piiloutuisin heidän talonsa yöllä, jotta voisin katsoa heidän nukkuvan. Joten kun löysin Little Lamplightin, en melkein tiennyt mitä itse. Niin monta uutta leikkikalua. Erityinen paketti. Vau. En ole koskaan nähnyt mongoa näin lähellä. Suloinen pieni viaton kimalainen. Harhailin tuntikausia, leikkiä lyöden ja tutkien. Sitten tulin tyttöjen WC-hen. Astuin ulos likaisesta vedestä WC-ssä. Tämä on se. Tässä on paikka, johon kultainen pieni Bumble pissasi. Join säteilytettyä vessavettä, kunnes hahmoni kuoli. Se on Fallout 3 hardcore-tyyli.